koulun johdon, opettajien, kaikkien pitäisi sitoutua siihen, että asioita tehdään yhteistyössä. Eli se, että joku toimija yksinään lähtee tekemään asioita, niin se ei yleensä johda kovin pitkälle, vaan siinä ei osata ottaa huomioon kaikkia eri näkökulmia. Ja jos ei se yhteistyö toimi, niin silloin tästä saa tosi hankalaa. Mutta jos otetaan ihan rehellisesti kaikki mukaan ja kuunnellaan kaikkia ja vähän joustetaan niistä niin kuin omistakin tavoitteista joskus, niin sillä saa mun mielestä kaikista parhaimman. Niitä laitteita pitäisi opetella sitten myös käyttämään niin kuin kunnolla. Eli aina ei ole tärkeintä se, että on paljon laitteita tai että ne on tietyn merkkisiä tai tietynlaisia, vaan se, että jos on syystä tai toisesta tarjolla vain tietynlaisia laitteita rahan tai jonkun muun syyn takia, niin pitäisi pyrkiä ottamaan se hyöty niistä laitteista irti sen oman osaamisen kautta. Että niin kuin, miten pystyy sitä siinä kyseisessä tilanteessa hyödyntämään paremmin.